Moikka! Mun nimi on Akseli Räisänen. Mä oon 24-vuotias ja alun perin Helsingistä. Se on siellä Etelä-Suomessa semmonen pieni suuri kaupunki. Oot varmaan kuullutkin siitä. Mut nyt tällä hetkellä mä oon täällä Vaasassa. Ja kuka mä oon? Mä oon semmonen rento kaikkimenevä ihminen, joka nyt täällä Vaasassa opiskelee 3 vuotta markkinointia. Ja siinä samalla nyt keväällä kirjoittelen kandin. Ja sen takia mä haluaisin tulla just sun luokse markkinoinnin hommiin. Työelämässä mä arvostan 2 asiaa. Toimintaa ja innovatiivisuutta, koska yhdessä ne muodostaa toimivuuden. Suomen kielen lisäksi mulla on myös muita kielitaitoja. I can fluently speak and write English. Jag lärde svenska från min militärtjänstgöring i Dragsvik. Mä oon siellä pomminpurkajana ja mä saan myös soveltaa sitä samaa taitoa ihmisiin. Und ich kann auch Deutsch sprechen, wenn die Situation das erfordert. No, minkälainen ihminen mä sitten oikeesti oon? No mä oon tosi sosiaalinen ihminen ja mä ystävystyn kaikkien kanssa. Harrastuksiin kuuluu video- ja kuvamuokkaus, missä mä kehitän itteeni tällä hetkellä. Ja sit mä oon myös erittäin kiinnostunut tieteestä. Mä oon myös erittäin aktiivinen mun vapaa-ajallani kaikessa järjestötoiminnassa. Mä oon ollut elämäni aikana partiossa, Iso-Sena, opiskeluaikana, mä oon ollut ties missä järjestötoiminnassa. Muun muassa järjestänyt Vaasan suurimmat opiskelijatapahtumat, suunnitellut markkinoita ja kontaktit rekrymessuille. Ja kaikkea tätä mun aktiivisuutta mä aion toki myös sitten hyödyntää työelämässä. Sä varmaan mietit nyt, että miksi sun pitäisi ottaa just mut? No. Mä oon nuori kundi, jolla on paljon uusia näkemyksiä ja sen avulla mä pystyn tuomaan pöytään ideoita, joita muut ei ole vielä edes keksinytkään. Lisäksi sä saat musta tosi pitkäaikaisen hyvän työntekijän ja jos sä pystyt tarjoamaan mulle jatkuvasti uusia haasteita, niin mä pystyn jatkuvasti yllättämään. Jos haluat oppia tuntea mut paremmin, niin käy kattoo mun LinkedInin profiili. Linkki siihen löytyy tuolta alhaalta. Tai sitten voit vaikka laittaa mulle sähköpostia. Mä voin soittaa sulle siitä ja voidaan jutella ihan mistä tahansa. Loppuun vielä mä haluaisin pahoitella tätä videolta löytyvää viskibassoa, niin oletettavasti siihen ei nyt ole lähipäivinä mitkään teet tai inkivärit auttanut. Ja tämä, se on ihan vaan omenamehua.